No morjesta. Tällä kertaa katsotaan vähän tuota Teslan perämoottorin eli Large Drive Unitin korjausta. Siinä ei ole nyt vikaa vielä, mutta paikataan se ennen kuin siihen tulee. Eli siinä on sellainen ominaisuus, että jäähdytysneste viedään sinne sähkömoottorin pyörivän osan sisälle eli roottorin sisälle. Se roottorin akseli on ontto ja sinne viedään jäähdytysneste ja se on sitten akselitiivistel eli stefalla eristetty. Ja mä otin vähän videoa siitä, kun mä purin eilen, niin katsotaan miten korjataan se, ettei se vesi sinne pääse, eli käytännössä tulpataan, hitsataan se osa umpeen, niin se ei pääse sitten sinne enää. Katsotaan tässä seuraavaksi vähän videoita. Eli tässä, täältä tulee nyt letku. Tuleva letku tää moottori, ja tossa on tuollainen pieni laippa. Sitten se menee tosta tuohon, tänne moottorin kuoreen, tänne staattoriin. Sitten tosta se lähtee ylöspäin ja tuolta keskeltä se menee sitten tonne pyörivään osaan sinne roottoriin. Koitetaan tää saada jollain tää laippa osa tästä irti. Aattelin tosta katkaista tavalla tai toisella tosta. Ja sit hitsataan se tukko. Katsotaan mitä tästä seuraa. Ei se nyt erityisen helpolta näytä tosta sahata. Nyt on tää letku. Letku on irti ja tulpattu ja otettu tänne sivuun ja tämä paluupuoli on tuolta tukittu. Nyt ei vuoda mitään enää täältä. Mä työnsin tonne tuollaisen rievun tulppasin tänne, kun toi on se nyt se staattorin sisäänmeno. Niin jos mä tosta alan sahaamaan tosta, niin tuolta tulee noita alumiinilastuja, niin toi on nyt täynnä tuolta, että tonne alaspäin ei pääse mitään. Tosta pääsee valumaan uloskin, jos haluavat ne lastut. Tosta pitäisi saada nyt poikki sitten. Kaunishan siitä ei tule. Ideahan tässä oli se, että mä en nyt halua ottaa tätä koko moottoripakettia pois tässä kohdassa täältä paikaltaan, kun täällä ei ole mitään muuta ongelmaa. Ei ole vuotoja täältä akselin tyvestä, vetoakseleiden tyvestä, että on ihan kuiva ja ihan kuivan näköinen keksintö. Niin täällä ei ole nyt semmosia probleemia. Ja sit mä otin tuolta ton aiemmin tuolta ton nopeusanturin irti, niin se oli silloin ihan kuiva ja siisti kuukausaikaa, niin otan mä sen nyttenkin ja katson, mut koitetaan nyt saada, mitenkään sen tuolta sit poikki saa, täytyy joku keksi, jos se olisi tällä sahalla koittanut tai sitten käsisahalla. Katsotaan. No niin, nytpä se on katkaistu. Kyllä se aika helposti katkesi. Tuolla tavalla vähän vinoon se pitää katkaista, että sen saa sahattua. Ja tässä on sitten tää laippa, mikä tulee tähän kiinni. Eli tää menevä tonne staattoriin, eli moottorin kuoren jäähdytykseen. Tulee tällaisen laipan kanssa ja toi letku, mikä on täältä letkusta se tulee ja sit se tulee tohon tommosen nipan kanssa tähän tästä reiästä, niin toi pitäisi nyt hitsata sit tukkoon tämä pää täältä. Sit siihen jää tollanen pieni rako tonne. Noin. Sillä tavalla se tulee tämän moottorin päällä. On tollanen yksi putki. Mistäs mä nähtäisin? Tuolla. Mä katkasin sen nyt, ton putken. Se on se flyover tube. Eli sieltä tulee tosta. Toi menee sitten, mun mielestä siellä oli joku pieni lämmönvaihde, mikä menee tuohon vaihteistoöljyyn. Niin toi pitää nyt sitten toi puoli tulpata ja toi tämän puolimmainen tuo pieni pätkä, niin sekin tietysti tulpataan, mutta se on nyt sitten tyhjäksi jää, eli kuivaksi. Sellainen. Tuon näköinen on sitten se tonne menevä. No nyt. Nyt on tehty paikka tonne.
Se pitäisi sitten saada seuraavaksi jollain lailla hitsattua. Sen sai tuolta sisäkautta, tai vähän niinku vinoittain, kun sen laittu tohon, niin se on päittäin niinku sopivan mittainen. Sitten hitsaamaan. No nytpä on hitsattu tämä värkki. Ei enää mene vesi tämän jälkeen moottoriin. Tai siis sinne pyörivää osaa. Edelleen staattori ja se kuori kyllä jäähtyy. Sitten eikö paikalleen tämä? No niin, siellä se on tulpattuna paikallaan. Sitten kokeillaan kuinka paljon rupeaa vuotamaan jostain. Okei, ja täältä vielä niin toi oikealta tuleva letku on se, mikä tulee sieltä moottorin päästä. Niin sinne laitan pienen tuollaisen mustan muoviletkun lopulta, niin se on nyt auki, se pääsee hengittämään. Jos sinne nyt tulee höyryä, kun se sinne jäi tietenkin vähän vettä, vaikka paineilmalla sen putsasinkin. Sitten toi, mikä tulee tuolta vaihteiston päästä nyt sitten, tai tuon vaihteen, niin siinä on nyt tulppa vaan päässä. 12 millin tommonen sampra liitos vaan ja tulppa. Mihin suuntaan sitä piti laittaa sitä vilkkua? Nyt se sanoo, että nyt on gateway unlocked. Sen jälkeen otetaan tuo ilmanpoisto päälle. Nyt se pistää pumput pyörimään ja vaihtelee venttiiliasentoa. Ainakin se lähti hurraamaan nyt. Hurrailemaan. Nyt mennä katsomaan nyt samalle, tuolla on varmasti riittävästi sitten nestettä. Ainakin pyörii pumput. Mitenkäs ton nesteen kanssa nyt kävi? Ei näy mitään. Kyllä näkyy nestettä vielä. Vähän siellä ilman rutiisi, että sitten varmaan odotellaan, että se varttiminuutin siinä jauhaa. Joo, se tosiaan pyörittää täysillä noita pumppuja. Eli kaksi noita akun pumppuja. Sitten siellä on toi moottorivuoren puolen pumppu vielä. Ja sitten se vaihtelee noita venttiilin asentoja myös. Se neste on tollaista sinistä. Ja sinne meni nyt tilalle tällaista. Eli se on tommonen joku G11. Se on etyyleeniglykolia, mutta siinä on jotakin lisäainemoskaa. Se on tuollaista sinistä litkua. Täällä oli vähän vajausta vanhasta. En tiedä kuinka paljon. Mutta joku desi. Nyt se näyttää vakiintuneen. Mut vartin sen piti nyt jauhaa näitä. Nyt ei enää juurikaan tuu ilmaa. Tosta pientä kohinaa, mutta ensi alkuun tuli ihan sellaista plutiinaa, että ilma oli. Tsekataanpa sitä vuotopolitiikka. Ei näy vuotoja. Laitan tonne väliin tällaista mustaa moottorisilikoon, niin kuinka paljon sitä ahtopursuu tonne sisäpuolelle. Toi on tosiaan tonne työnsin tonne ylempään avonaiseen putkeen tonne, niin se on sen kumin palan ja liimasin sen sillä mustalla moottorisilikoonilla vähän tai tiivistin. Niin se nyt siellä ei ole painetta, varsinkaan kun se toinen pää on sieltä irti nyt. Ei tää nyt näytä vuotavan ja ei muuta kuin sitten vaan pahvit paikalle ja sieltä tuli jonkun verran ilmaa nyt, en tiedä oliko se sillä yhdellä ilmauksella nyt valmis vai ei, mutta millä mä ainakin lähden tästä. No okei, nyt ollaan kotona ja tällä on nyt jo koe ajettu sit muutama kilometri. Niin se meni ihan hyvin se ilmanpoisto. Jonkun verran sieltä tuli sitä ilmaa pois. Mut nyt sitten
mitä tässä nyt jää mielenkiintoiseksi on se, että miten se Stefa, eli se moottoriakselin Stefa siellä, niin nyt se jää kokonaan voitelematta se Stefa, kun sieltä on nesteet pois ja sitä ei ole purettu koko sitä ajomoottoripakettia, vaan se Stefa jää sinne kuivilleen, niin mun tuollaisessa pahimmassa tilanteessa se sulaa se Stefa ja sitten se muovi alkaa pyörimään siinä itsensä ympäri, sen akselin ympärille, se murjoo sieltä jotain paikkoja, mutta ei se sieltä nyt kovin kauas pääse. Mä epäilen, että se vaan lämpenee tarpeeksi ja sitten se menettää vähän niin kuin muotoansa se Stefa. Niin toivottavasti siellä ei mitään sellaista hullua tapahdu, mutta ainakaan sinne ei nyt vettä enää mene, se on tulpattu se. Tässä ei siis ollut ongelmaa siellä. Se on kertaalleen tässä autossa vaihdettu se koko moottoripaketti. Mutta nyt se on kuiva ja tsekkasin vielä sen anturin ja se on ihan kuiva se anturi nyttenkin. Se on ihan siisti, mutta tehtiin nyt ennalta tällainen. Ja sitten seuraava projekti voisi olla se, kun jos ottaa sen koko kelkan pois sieltä moottoreineen, päivineen, vaihteistoineen sieltä pois paikaltaan, niin sitten ottaa sen päädyn auki sieltä ja katsoo, että onko se kunnossa ja sinne voisi silloin katsoa, saisiko sinne rakennettua sellaisen harjat sinne, että saisi sen maadotettua sen roottorin. Mutta nyt tein tosiaan tällä purkamatta nyt sitten tämän enempää. Ja ei siinä. Katsotaan, miten se toimii. Mukava, kun katsoit. Palataan asiaan. Moro!